olen Eino Itkonen. Työskentelen insinöörinä Entot Oy:ssä. No, mun työ sisältää lähinnä niin kuin asiakaslähtöisiä projekteja, suunnittelupuolen projekteja, että 3D-mallinnusta, mallinnan erilaisia tommosia laitteita ja mitä nyt asiakkaat tahtoo ja semmoista. Hyvin monen tyyppistä yritystä, että on puuteollisuutta ja sitten on rakennusteollisuutta ja ihan niinku koneteollisuutta. Täällä on aika paljon Lahden alueella just puuteollisuutta. Joo, vaan tuulivoimalan perustuksia mallinnellut tossa koneella. No, asiakkaita tavataan silloin, kun on projektin suhteen tarvetta, että kun pitää katsoa, että missä mennään ja mitenkä jatketaan, niin sitten pidautellaan ja sovitaan tapaaminen, että se mitään tommosia varsinaisia viikkopalvereja ja tommosia ei pidetä, että ihan siitä lähtee, että kun nähdään tarpeelliseksi tavata, niin